Tervetuloa Espoo Tapiolan maisemiin. Mulla on tässä vieressä Leena Lindström, Oma SP Ison Omenan konttorin johtaja. Ja me on tarkoitus puhua pankkiasioita tänään ja vähän asuntolainoista. Ja oikeastaan lähdetään niin sanottu syvään päähän liikkeelle ja kysyn ensimmäisenä Leenalta, että mikä on nyt tällä hetkellä tilanne asuntomarkkinalla niin kuin pankin näkökulmasta, eli mikä on se lainatilanne? No joo, kyllä viimeisen vuoden aikana on paljon tapahtunut ja asuntomarkkina selvästi hiljentynyt syksyn aikana ja se näkyy oikeastaan pankissa ennen kaikkea niin kuin lainahakemusten määrässä ja lainan niin kuin kysyjissä, että ne määrät on kyllä tullut nyt selvästi alaspäin. Mutta se, että edelleenkin asuntolainoja myönnetään ja asuntolainoista ja rahoituksesta keskustellaan ja ensiasunnon ostajia on liikenteessä ja samalla lailla asunnonvaihtajia, että ei se kokonaan niin kuin tyrehtynyt ole, mutta että selvästi semmoista niin kuin hiljentymistä on ollut tässä syksyn aikana. Joo, eli maailmantilanne ja tietysti korkojen nousu, inflaatio, niin kaikki ne vaikuttaa siihen, että kuinka paljon lainoja haetaan tai kuinka innokkaita ihmiset on sitten siellä lainapuolella. Kyllä. Ja ennen kaikkea varmaan nämä maailman tapahtumat tekee sen, että kotitaloudet on vähän epävarmoja, että millä tavalla, miten, missä vaiheessa ja millä tavalla asioissa pitäisi edetä, että tässä syksyn aikanahan on tullut joka puolelta ylimääräisiä kuluja kotitalouksille, mitkä sitten rasittaa sitä kuukausittaista kassavirtaa siellä perheissä, että ne tekee varmaan sellaista epävarmuutta, että mikä on oikea hetki sitten se kotihankkia ja asuntoa vaihtaa. Mutta positiivinen uutinen oli tuo, että kumminkin koko ajan lainaa haetaan ja lainoja myönnetään. Ja tietysti mekin nähdään tuossa Remax Classicissa muun muassa marraskuu oli, jos oikein muistan, niin Remax Classicin historian paras kuukausi, että se on siinä lähes kohtuullisen hyvä suoritus tässä markkinatilanteessa, vaikka toki tietysti ihan henkilökohtaisestikin huomaa sen, että kysyntää on vähemmän ja ihmiset käy niin kuin aikaisempaa verrattuna selvästi vähemmän näytöillä ja on ehkä yhteydenottoja vähemmän, mutta silti koko ajan tapahtuu asioita, joka on positiivinen asia. Kyllä, juuri näin. Se pitää kuitenkin yllä semmoista niin kuin luottamusta siihen, että kyllä tässä niin kuin varmasti jossain vaiheessa parempaan mennään. Ja onhan näitä tämmöisiä aikoja ollut aikaisemminkin. On ollut finanssikriisi, siitä selvittiin ja päästiin sitten kuitenkin suhteellisen hyvin siitä niin kuin normalisoimaan uudenlaisessa korkoympäristössä ja tilanteessa sitten markkinaa, että kyllä näitä erilaisia tilanteita on koettu aikaisemminkin. Kyllä joo, ja se mikä on positiivinen asia, ja mainitsinkin tuossa aina, kun lähdettiin liikkeelle ja haastattelua tekemään, niin meidän Petter Frisk Remax Classicista sanoi sen viisaasti, että aina on sitten, kun jälkikäteen katsellaan näitä markkinahäiriötilanteita tai muuttuneita tilanteita, niin tämmöiset vaikeat ajat on aina sitten ollut aika lyhyitä, että loppujen lopuksi sitten markkina palautunut aika äkkiä siihen normaaliin tilanteeseen. Kyllä, löytynyt sitten oikeanlaiset uomat sitten siihen vallitsevaan tilanteeseen, kyllä. No sitten jos asunnon ostajan kannalta ja lainanhakijan kannalta, niin voisit antaa vähän kuumia vinkkejä siihen, että millä sitä lainaa sitten saa. Vaikka 5 sellaista pääpointtia siihen, että miten lainaa saa ja minkälaiset asiat täytyy olla tai miten asiat täytyy olla hoidettuna, että lainaa yleensä saa asunnon hankkimiseen. 5 vinkkiä. No oikeastaan lähtisin siitä liikenteeseen, että ehdottomasti heti kun miettii asunnon vaihtamista tai ostamista, niin olisi yhteydessä pankkiin. Käydään yhdessä läpi, jutellaan se kokonaistaloudellinen tilanne ja käydään se oma perheen ja oma tilanne läpi ja katsotaan, että millä tavalla niitä suunnitelmia voitaisiin toteuttaa. Eli yhteys siihen tuttuun henkilöön, jonka kanssa voidaan sitten asiat käydä läpi. Ja sitten tietysti asunnon hinta ja tietysti siihen otettava lainan koko, että ne on sitten osuu siihen omaan tilanteeseen, että ne on niin kuin oikein mitoitettu. Ja siinähän pankki sitten yleensä auttaa ja katsotaan yhdessä, että minkä kokoinen laina on niin kuin siihen tilanteeseen sopiva. Että pankit on pitkään jo stressannut näitä maksukykyjä sillä 25 vuoden ajalla ja 6% korolla, että sitähän ollaan tehty jo pidemmän aikaa ja se antaa semmoista hyvää niin kuin osviittaa siitä, että mikä on niin kuin oikeanlainen lainakoko. Mutta toki me sitten otetaan aina huomioon sitten niin kuin se kokonaistalouden arviointi, että ei mennä ihan pelkästään numeroiden pohjalta, vaan katsotaan sitten sitä tosiasiallista kokonaisuutta. Ja kolmantena oikeastaan voisi olla ihan maksukyky
sekin on pankin kanssa mahdollista käydä läpi ja katsotaan, että minkälaisia kuluja siihen päivittäiseen elämiseen kohdistuu ja minkälaisia sillä kyseisellä kotitaloudella on, minkälaisia menoja. Ja nyt kun niitä kuluja on tullut vähän joka suunnasta, niin myöskin niiden huomiointi, että sieltä on sitten riittävästi sitä joustovaraa sitten siihen niin kuin kasvaneisiin kuluihin. Ja se, missä tietysti myös välittäjät varmasti auttavat, niin se, että mistä sen asunnon hankkii ja millä hinnalla ja mihin tarpeeseen. Että jos hankkii semmoista niin kuin väliaikaista ratkaisua, niin silloin on tietysti hyvä miettiä, että miten se asunto menee kaupaksi sitten kun se on tarve niin kuin myydä. Että siinä vaiheessa varmasti hyvä miettiä, että mikä on lämmitysmuoto ja minkälaiset asiat sijainti. Makro- ja mikrosijainti, minkälaiset asiat sitä palvelee sitten sitä myyntiä, jos siitä on tarkoitus sitten luopua niin kuin lähivuosina, lähiaikoina. Ja sitten oikeastaan, jos onko siinä jo 4 tullut, niin nyt on 4 tullut, ehkä 5:ntenä sitten, niin että kun on asuntovelallinen tai velallinen ylipäätänsä, niin säästäminen siinä lainan maksun ohessa, niin että jää sitten vähän sinne semmoista taloudellista puskuria sitten tulevaisuuteen, mitä sitten on mahdollista käyttää, jos tulee jotakin yllättäviä tilanteita elämässä tai ylipäätänsä tässä meidän ympäristössä, niin pystyy sitten niihin varautumaan myöskin. Että se on semmoinen, mitä me yleensä aina käydään sitten perheiden kanssa läpi ja velallisten kanssa läpi, että jää sitten jonkin verran sitä puskuria aina sitten siihen niin kuin talouteen sitten lainan lyhennysten jälkeen. No sitten oma SP, minkälainen pankki on oma SP minkälaisiin periaatteisiin se toimii. Ja tietysti tässä tulee nyt monta kysymystä ja toimittajakoulussa aikana sanoi, että älä kysy monta kysymystä kerralla, mutta ehkä voidaan niputtaa ja voin kysyä uudelleenkin. Mutta se, että lähinnä, että minkälaista palvelua se tarjoaa ihmisille, että miten se eroaa muista. No joo, oma SP:llähän on konttoreita ympäri Suomea, 35 taitaa olla tällä hetkellä konttorimäärä ja ollaan kasvettu hyvin voimakkaasti tässä viimeiset vuodet. Ja myöskin ihan vähän pankkisektorille epätyypillisesti menty vähän vastavirtaan ja perustettu uusia konttoreita. Meillä on tullut ihan uusille alueille konttoreita. On perustettu Jyväskylään, Lahteen, Turkuun, Helsinkiin perustettu ja nyt sitten viimeisimpänä tänä vuonna niin Tampereelle Lielahteen uusi konttori. Ja sitten tämä Espoon Iso-Omenan konttori, missä sitten itse työskentelen ja vastaan siitä konttorin toiminnasta. Meillä oikeastaan se toiminta perustuu siihen hyvään asiakaspalveluun. Me halutaan tarjota henkilökohtaista palvelua niin, että konttorille voi tulla myöskin ilman ajanvarausta hoitamaan niitä päivittäisiä asiointeja. Ja myöskin sitten ihan kassapalveluita, että myöskin kassa tai raha on saatavilla sitä tarvitseville asiakkaille konttorissa. Tämä on meillä semmoista yrittäjähenkistä tekemistä. Halutaan erinomaista asiakaspalvelua tarjota ja suorat yhteyshenkilöt niin, että pystyy sitten asioista neuvottelemaan saman henkilön kanssa ihan laidasta laitaan niin päivittäisasioista, rahoituksesta, sijoittamisesta, säästämisestä ja myöskin yrityksen asioista. Se on muuten semmoinen, joka erottaa aika monesta pankista, että se henkilökohtainen palvelu, koska isommissa pankeissa usein on sit sillä tavalla, että täytyy vähän ehkä vaihdella. Toki tietysti varmaan siinäkin on tullut muutosta, mutta se on varmaan semmoinen asia, joka erottaa aika paljon teitä muista. Kyllä, se erottaa tosi paljon ja minulla itselläkin on kokemusta eri pankeista, että kyllä mä huomaan tämän eron kyllä, että se on nimenomaan se asiakaslähtöisyys ja henkilökohtaisuus se. Ja ne suorat yhteystiedot ja suorat kontaktit ja ne tutut henkilöt siellä auttamassa sitten, kun apua tarvitsee. No sitten vielä vähän tähän haastattelun loppuun, niin henkilökohtaisempaa asiaa. Ensinnäkin kiinnostaa se, että miten itse aikana olet päätynyt pankkialalle töihin. No sitten on kutakuinkin parikymmentä vuotta aikaa, eli silloin yliopisto-opiskelijana ajattelin, että johonkin täytyy kesätöihin mennä ja vähän tämmöinen niin kuin aika monella sattumien summana, niin aloitin kesätyöt. Ensimmäisenä kesänä totesin, että en varmaan pankkiin tule jäämään, mutta sitten
jatkui osa-aikaisena ja seuraavana kesänä ja sitä seuraavana. Ja siitä se sitten lähti ja huomasi, että pankissakin on paljon eri tehtäviä ja mitä enemmän oppii ja ymmärtää, niin sitä enemmän tietää, mitä ei osaa. Ja se taas sitten motivoi oppimaan lisää, että on niin paljon erilaisia asioita, mistä voi tietää ja oppia enemmän, että se on sitten pitänyt yllä sitä kiinnostusta ja motivaatiota ihan tänne asti, että sellainen aloitus uralle. Joo. Onko, tietysti ei voi ennustaa tulevaisuutta, mutta se fiilis tällä hetkellä, että tuntuuko, että se voi olla, että ihan koko urasi tulee tekemään sitten pankkialalla? No kyllä se vähän siltä uhkaavasti näyttää, että tietysti tämä tällä hetkellä niin on aika ison haasteen edessä, kun ollaan uusi konttori perustettu ja sen toiminta ollaan käynnistetty, että se on toki ollut semmoinen tosi mielenkiintoinen ja uusi tilanne, motivoiva haaste taas edessä. Ja kyllä tässä vielä edelleenkin semmoisella nöyrällä asenteella ymmärtää, että aika paljon myöskin vielä edelleenkin asioita, mistä voi tietää enemmän ja saada semmoista syvällisempää ymmärrystä. Ja että kyllä ne pitää yllä sitä mielenkiintoa alalle. Ja tämä alahan muuttuu koko ajan tosi paljon, että tämähän on ihan erilaista työtä, mitä se silloin 20 vuotta sitten oli. Eli silloin toiminnat oli kuitenkin vielä hyvin paljon sitä, niin kuin, että palveltiin kassalla ja oli sitä päivittäisasioinnin hoitoa konttorissa huomattavasti enemmän. Mutta muuttuva ala, paljon erilaisia työtehtäviä, jokainen päivä hyvin erilainen, niin kyllähän se pitää sitä kiinnostusta yllä. Kyllä. No entä sitten johtajuus, konttorijohtaja kumminkin vastaa ja johtaa isoa joukkoa ihmisiä, niin miten tässä on itse reflektointia, että minkälaisena johtajana itseäsi pidät? No oma SP:ssä niin pärjää semmoinen yrittäjähenkinen, asiakaspalvelusta nauttiva, laaja-alainen osaaja ja sen tyyppistä niin kuin tekemistä haluan itsekin ylläpitää ja mä oon koko ajan niin kuin tiiviisti siinä asiakastyössä mukana ja semmoinen esimerkillä johtaminen on ehkä se niin kuin keskeinen asia siinä, mitä itse näen, että on niin kuin oleellinen osa sitä johtajuutta. Tasa-arvoisuus kohtelee kaikkia tasa-arvoisesti ja empaattisesti, kannustaa siihen ja löytää niitä semmoisia oikeanlaisia potentiaalisia taitoja, mitä sitten pystyy siihen tekemiseen tuomaan sitten esille. Ja semmoinen tuloshakunen ja välillä ehkä vähän vaativakin kuuluu tähän tehtävään. Kyllä varmasti joo, ja tärkeä elementti siitä, vaikka toki tietysti voi sitten joskus aiheuttaa sitä, että kaikilla ei välttämättä ole juuri siinä hetkessä kivaa, mutta se kuuluu myös siihen johtajatyöhön. Ja erityisesti niin tuosta kyllä pointsit, ja itse koen, että se on juurikin se kaikkein tärkein esimerkillä johtaminen, että ollaan niin kuin joukkueen edessä eikä työnnetä takapäin, niin se on niin kuin sitä parasta johtajuutta mun mielestä, mutta toki tästäkin on monenlaisia mielipiteitä. No entä sitten vapaa-aika, mitenkä konttorijohtaja Leena Lindström rentoutuu vapaa-ajalla? No vapaa-ajalla mulla on mies ja kaksi teini-ikäistä tytärtä ja heidän kanssa pääsee harjoittelemaan aina kotonakin näitä neuvottelutaitoja, että tulee sitäkin vähän prepattua sitten siellä ja sitten tämmöinen kääpiö villakoira pitää meidät kanssa liikkeessä, eli perheen parissa tulee oltua ja kyllä sitten joka päivään aina sopiva liikuntahetki löytyy, että usein mulla on sukset tuolla takakontissa ja lähden sitten sivakoimaan työpäivän jälkeen tai lenkkarit löytyy sieltä takapenkiltä ja ne jalkaa ja polulle juoksemaan sitten, kun vaan tulee sopiva hetki, että urheilu ja sitten tietysti ystävät. Meillä on semmoinen kiva pankkirinaisten porukka, minkä kanssa käydään säännöllisesti plussilla ja jaetaan vähän elämästä kokemuksia ja alasta asioita, että sen kanssa on myös kiva sitten viettää vapaa-aikaa ja tietysti muitakin ystäviä tulee nähtyä, että monenlaista.
Niin, eli kiireisen pankkielämän lisäksi ehtii aika paljon tehdä muita juttuja, joka on tietysti niin kuin hyvä asia, että ei ole pelkästään sitä työtä, niin kuin ehkä joissain tietyissä kulttuureissa, tai vaikka yhdysvaltalaista kulttuuria, niin mun tietojen mukaan siellä voidaan tietyissä osavaltioissa ainakin tai kaupungeissa olla aika työorientoituneita, että pitkiä päiviä tehdä, mutta se on hyvä, että Suomessa on vähän toisenlainen lähtökohta. Mm. Ja mä koen, että toi varsinkin on niin kuin liikunnalliset niin kuin aktiviteetit, ne jotenkin tukee sitä työntekoa, että siinä helposti saa niin kuin niitä hyviä ideoita myöskin, kun lähtee niin kuin kropassa veri kiertää ja ajatukset juoksemaan, niin sieltä tulee välillä tosi hyviä ideoita, että välillä pitää oikein pysähtyä sitten kirjaamaan omia ajatuksiaan, että pystyy sitten niitä mietiskelemään eteenpäin sitten lenkkeilyn jälkeen. Samaa mieltä myös tuossa noin, että kyllä se usein sitten, että jos jotain uutta pitää kehittää tai viedä jotain asiaa eteenpäin, niin kyllä se, no mulla se on kävelylenkki tai kuntosalilla käynti, niin, mutta että siellä ne parhaat ideat tulee. No jos sitten vielä tähän loppuun, mä oon paljon tehnyt noita autopuolen haastatteluja ja nykyään sitten asuntopuolen haastatteluja, ja mulla on tärkeä kysymys se, että mikä on maailman hienoin urheilulaji, niin mitä mieltä olet? Hienoin urheilulaji? No maailmahan on täynnä hienoja urheilulajeja ja kaikki mikä liittyy urheiluun on siistiä. Mutta jos ajattelet, mitä itse olen päässyt kokeilemaan, mulla on junnuna on kisannut yleisurheilussa ja silloin ei vielä naisille ollut seiväshyppyä tarjolla, niin se on oikeastaan semmoinen hieno kokemus, mitä on saanut. Meillä on sen aikuisurheiluporukka, missä ollaan sitten päästy ihan valmentajan ohjeistuksella niin kokeilemaan sitä lajia ja huomannut, että kuinka teknistä ja semmoista niin kuin, että keskittymistä vaativaa se on. Mutta jos mä kuitenkin niin kuin hienommaksi urheilijaksi menisin tuonne junnu-urheilun puolelle ja siellä mulla ei ole itsellä jalkapallotaustaa, mutta nuorempi tytär harrastaa puolitosissaan jalkapalloa ja sehän on tosi hieno laji. Siellä tehdään yhdessä asioita ja niin kuin eri tunneskaalat niistä tappioista voittoihin ja jokaisella on oma tehtävänsä ja roolinsa siinä joukkueessa ja kaikki tukee toinen toisiaan ja tehdään sitä yhteistyötä ja yhdessä iloitaan niistä onnistumisista. Sieltähän saa valtavasti niin kuin taitoja työelämään tuon tyyppisestä harrastuksesta. Et kyllä mun mielestä siistein urheilulaji on tyttöfutis. Se on hyvä vastaus ja tähän liittyen, niin oletko myös sitten aikuisnaisten jalkapalloa tai miesten jalkapalloa seurannut? Ilman muuta, joo. Tyttären kanssa ollaan siellä katsottu nyt sitten futiskisoja, että kyllähän se on niinku ollut hienoa yhdessä seurata niitä. Ja tietysti sitten löydetty ne omat suosikit sieltä maista ja pelaajista, että mä tietysti löydän samat suosikit, mitä tyttärellä on, ne voidaan sitten yhdessä kannustaa. Hyvä. Kuulostaa oikein hyvältä ja tosi mukavaa, että saatiin tämä järjestö. Meillä tosiaan oli tarkoituksena jo tuossa aiemmin syksyllä tehdä tämä haastattelu, mutta sitten todettiin, että ehkä tämä loppuvuonna on sitten parempi ajankohta. Ja haluan toivottaa oikein hyvää ja menestyksekästä vuotta 2023 ja kiitoksia, että tulit haastatteluun. Kiitoksia samoin. Hyvää uutta vuotta ja menestystä. Kiitos. Kiitos.